Olisi tarkoitus lähteä tuonne saanatunturille. Mä oon nyt Kilpisjärvellä ja ajattelin mennä tuonne saanatunturille, joka tarkoittaa lähinnäkin, että Saanajärvelle. Saanatuntur on niin kauhean sumu, että ei sinne voi kukaan lähteä nyt, mutta mä menen tuonne saanatunturin takaisin Saanajärvelle ja kierrän koko saanan ympäri, jos vaan intoa riittää, eikä ihan rupea kaatamalastamaan vettä. Tällä hetkellä täällä on semmoinen keli, että ei täällä nyt. Sumu on vähän hälventinen, mutta kyllä sitäkin vähän edelleen siinä on. Trinkkaan mä oon nyt pakannut pikkusen lämmintä vaatetta ja vähän makkaraa ja salaattia pistin pikkusen mukaan sinne. Ja nyt otan tällä kertaa sitten varoituskartan ja kompassin. Kävin ostamassa oikein tämän alueen karta. Jos se sumu pääsee yllättämään, niin pääsee ainakin pois. Se on ainakin ihan selvä asia, että sen verran osaan suunnistaa. Suunnistaa, että pystyy tulemaan pois sieltä, niin että jos vaan löytää itse, niin löytää paikan, kyllä sieltä tupia ja kaikkia, kyllä sen pystyy kohdistamaan, niin että ja onhan siellä periaatteessa polut, mutta jos on kauhean sumu, niin ja on kivikkoisia kohtia, niin kyllä se voi olla, että se polkukin hukkuu. Keväällä kävi pieni muistutus siitä, että lähdin illalla 8 kilometrin pienelle patikkareissulle ja sitten kävelin polusta, oli merkattu reitti, mutta oli yksi merkki kaatunut välistä, niin jatkoin polkua suoraan, kun olisi pitänyt kääntyä. Ja sitten näin, niin ihmettelin, kun ei merkkiä enää missään, ja sitten lähdin hahuilen takaisinpäin, ja aika pitkän pätkän kerinyt jo tulemaankin. Sitten tuli pimeä tulemaan, kun se kevättä aika hyvin, se on keväällä, niin vähän oikein pelästyttiin taas vaihteeksi, niinkin siinä voi käydä. Että ei kannattaisi kovin pimeisen aikaan lähteä niihin, ja kovin tiukalla aikataululla. Että tarvii tuosta nyt kerätä vähän tavaroita vielä mukaan, ja sitten vaan matkaa, eikä sitä muuta. Mä oon nyt täällä Saanajärven päivätuvalla. Tää on tämmönen hirsinen tupa ja tää on ihan, se on kaasuhellaa sisällä ja se muuta. Takka tai kamiina, pystyy vähän vaatteita kuivaamaan ja tuolla on joku grillauspaikka takana ja vessa. Ja kyllä siellä lintupönttökin olevan tonne laitettu tonne. Ja tää on niinku nimetty oikein päivätuvaksi. Ettei tota näin, niin täällä ei niinku yöpyminen oo sallittua muuta kuin hätätilanteessa. Ja tuossa on Saanajärvi. Ja siinä on saanatunturi täältä toiselta puolelta. Se reitti jatkuu tuolta eteenpäin. Tuossa näkyy lukevan kyläkeskukselle matkaa 4,5 kilometriä. Siellä on joku haukkukin näköjään lähtenyt vähän ulkoilemaan. Joo, mä tulin tänne Saanajärven päivätuvalle. Tää on ihan kivan näköinen tämmönen paikka. Tänne on muutama kilometri matkaa tuolta Kilpisjärven keskustosta. Ja vähän syvertäisen tevästä ja jatkaa sen jälkeen matkaa. Se on ihan Saanajärvi sanoi. Saanatunturi jossain tossa. Ihan kiva paikka. Täällä saanatunturin takana, niin täällä on poroja oikein aika reilusti. Ei osaa sanoa kuinka paljon on, mutta on paljon. Täällä Saanajärven puoleisella reunalla, niin täällä on vielä ihan rehellisesti sanottuna, niin täällä on lunta. Porokki kattelee ihmeeseen, että joo, painaa. Vähän janottaa tollani pikkusen tuosta lumesta. Tässä on taas tuulen kohinaa niin paljon, että mä puhun tähän vähän päälle uudestaan.
Tämä on kumminkin täällä Saanajärven niin kuin toisessa päässä. Että siellä toisessa päässä Saanajärve on semmoinen päivätupa, mistä oli äsken pätkääkin sitten. Ja tässä on niin täällä toisessa päässä Saanajärve, niin täällä on kota. Ja siellä on kanssa tulentekopaikka ja vessa näkyy olevan ja sitten kaiken näköistä ihan tämmöistä normaali perusjuttua. Niin, ja täällä tuvalla, tupa nyt näkyykin, niin tämä kota nyt näkyykin, niin siellä kodalla oli kolme kaveria haltilta tulossa ja kuivattelit vaatteet, tekivät ruokaa. Ja sanoi, että on viimeinen yö nyt niin kuin heillä, että he pistävät tuohon ulkopolttialta, kun näissä kummassakaan saa nukkua tuossa päivätuvassa eikä se kodassa, niin se ei ole yöpymistä varten, että ne on vaan päiväkäyttöä varten tarkoitettuja. Niin siinä näkyy saanatunturi taas tuossa kuvassa. Ja tämä on ihan semmoinen, mun mielestä ihan käveltävä reitti ja ihan mielenkiintoinen, kun varaa vaikka koko päivän aikaa siihen, niin ei siinä mitään sen enempää ihmettelemistä. Täällä Kilpisjärvellä on erilaisia näitä patikointireittejä ja tänäpänä tämmöinen vuorossa, niin retkeilykeskukselta lähtee ja mennään saanatunturi ympäri. Tosta lähtee porukka normaalisti tuonne saanatunturin päälle, mutta mä en nyt mene sinne, vaan mä jatkan tästä matkaa. Tekee tämmöisen koukkauksen tosta. Tuolta. Tässä on tämmöinen päivätupa. Ihan siis tupa, siellä on kaasuhellat sun muu kaikkia. Ja kamiina, että pystyy vähän vaatteita kuivaan. Ja sitten sen jälkeen, kun tästä tuvalta lähtee, niin tässä on puron ylitys. Ja nyt tällä hetkellä se oli vettä aika paljon oikein, niin kun satanut se pitkiä aikoja. No sit se jatkuu se reitti. Tässä on se kivikkoa vähän, että tuu harppaamaan. Munkin tuli paikat oikein kippeis, kun tanoin niin kiveltä kivelle harppaa. No niin mä poikkesin käymään tuo kodalla sit kanssa, niin tässä oli taas se vesistön ylitys. Ja sitten nyt kun mä vähän tullut ylempään menin, niin pääsi ylitty, mutta aika paljon sen vettä nyt kyllä virtas. Ja tässä on Saanajärvi. Tää on kans moni sillä, että ne lähtee, kuten Saana tuntuu, niin Saanajärvelle uimaan. Niin se on sen eri tuoli, niin kuin Kilpisjärvessäkin uiminen. Sitten vaan, täällä oli, tuvalla oli porukkaa, täällä oli kolme äijää haltilta tulossa, ja ne kuivatteli vaatteitansa ja varmaan vähän söivät siinä. Ja sanovat, että yöpyy teltoiset jossain ympäristössä. No mä jatkoin matkaa täältä takaisin, ja sitten täältä sellainen pieni mäennyppylä, tämä reuna täältä saanatunturista, niin tämä oli hyvin märkä. Ja täällä on joskus varmaan ollut jotain pitkospuita, koska ihan oli sen näköistä, että olisi purettu pois niitä siitä. Ja varmaan tehdään uusia. Ja tämä reitti on kuin 12-13 kilometriä pitkä. Saattaa tulla 15kin, kun kiertää tuossa näitä erilaisia ihmetyksiä, kun matkalla katselemassa. Niin mutta kumminkin ihan semmoinen reippailu. Mun on oikein lihaksen kippeä, kun siinä oli aika paljon sitä tarppamista kiveltä kivelle ja se kahlaamista, kun vaikka kyykysä mennä sun muuta siellä, kun mä kävin siellä tuvalla. Ja sitten lähdin tuvalta eteenpäin tuolta ja hetkinen, missä tupa oli. Lähdin tuvalta eteenpäin ja sitten sama juttu, kun mä menin tänne näin. Niin tämä koko väli, niin tämä oli semmoista harppumista vähän kiveltä kivelle ja semmoista, ettei se ollut ihan selvää kävelemistä. Oikein on vähän lihaksikipeet, jalkalihakset ja polvet.